Se on perjantai-ilta ja Rotaxin kimpussa taas pitkästä aikaa. Mä putsailin näitä lohkoja. Eihän mulla pesukonetta ole, enkä tuonne keittiöön. Sen verran mulla on itse suojeluvaistoa, etten tuonne astianpesukoneeseen uskalla viedä. Niin pesin ihan pensselillä pensaa tuommoisessa paljussa nämä osat. Ja nyt pitäisi alkaa kasaamaan sitä sitten. Nämä tiivistepinnat äsken kävin läpi tuossa ja ohuella tuolla hiomapaperilla. Ja putsailin vaan, pikkusen kiilotin niitä, ei sen enempää. Ettei niihin jää mitään kökköjä. Tässähän ei ollut mitään tiivisteliimaa eikä mitään. Et siinä on tuo koneistus niin tarkka, eli me sitten, että siinä ei tarvitse tai siinä ei käytetä. Mutta minä ajattelin, kun mulla on mulla on tiivisteliimaa semmoista, mikä käy tähän justiin, niin mä pistän oikein ohuelti tähän. En usko, että sitä mitään haittaakaan on. No niin, nyt sitten meinasin laittaa tämä kampiakseli tähän paikalle ja lohko kasaan. Ja vaikka tässä ei sitä ollut tosiaan sitä, niin minä laitan tätä mun tämmöstä, panen tämmösen ohuen kerroksen. Yritän laittaa mahdollisimman ohuen. Yhtenäisen tämmösen, mä tämän tasoitan vielä. Sitten se pitää hetken antaa tuossa. Se nauhoittuu siinä niin sanotusti. En usko, että tästä mitään haittaakaan on tässä. Voi laita liikaa. Varmistaa tuon. Pitävyyden sitten. Nyt täytyy laittaa joku hanskat käteen. Tämmöset. Ei sotke sormia sitten enempää. Tällä lailla mä vejään. Samoin minä kampiakselin, niin uitin tosiaan pensassa oikein niin kuin viimeisen päälle. Yritin saada kaikki mahdolliset liat täältä pois täältä väleistä ja varmaan saikin aika hyvin, ei siinä mitään. Mä vaan näihin vähän öljyä näihin laakereihin. Eilen jo laiton pikkusen. Jos se nyt on lauantai aamu, että mä tuossa niin lauantai aamu nyt ei ole, niin joo, nyt vaan nostaa tuon lohkon paikalle. Eihän tässä vaiheessa oikeastaan muuta. Sähkökaapeli menee tuolta. Sitä ei tarvitse tässä huomioida. Tässä on. Annapa välillä poistaa nyt yksi toikkosta, kun mä tuossa pyörittelen noita ruuveja. Mä vejän sitten tämän tuohon 10 newtonmetriä.
sitten mä otan täältä. Täältä. Mä oon tullut jo vedettyäkin tuota. Käsinkö mä tossa äsken tällä räikällä? Se on niin pieni tuo, mutta mä nyt yritän vetää nämä mahdollisimman tasaisesti. Noin, sit otetaan täältä näitä ulkosyrjältä. Noin. Ne on tullut jo vedettyä ihan summassa jo. Osa niistä. Noin. Nyt minä pistän tuota vähän lisää momenttia. Ja... No niin, nyt ne on momentissa nuo lohkopultit. Mä pistin ne 3 kiloa. 3 kiloa, eli tuota, niin 30 newtonmetriä. Siihen mä ne huitas. Ei oikein mistään löytynyt semmoista. Kattelin noita momentteja. Momentteja, että mikä tässä on se oikea, niin juuri tälle moottorille en löytänyt, mutta mä sanoisin, että se on aika lailla tuo. No, ruuvilukitetta meinasin vähän laittaa näihin. Magneeto. Tai tämän, mikä tämä nyt on tässä? Staattori, kai tämä nyt sitten on. Staattoriruuvin, tämä kun 2 ruuvilla. Onneksi, no. Tuleeko sieltä? Siellä on vaikka kuinka, mutta ei se vaan meinaa niin helposti tulla. 2 tämmöisellä ruuvilla, pienellä ruuvilla vaan kiinni tämä staattori. No sehän on tuommoisessa syvennyksessä, että kyllä se siellä pysyy, ei se siitä ole kiinni. Mutta tuota, yleensä kun minä olen näitä tehnyt, niin se on ollut kyllä 3. 3 ruuvilla tämmöiset kiinni. Lintupongauspäiväkin on tänään ja meillä ei tuossa lintulaudalla ole kyllä luokasta yhtään lintua, niin nyt kun tuli tää lintupongauspäivä, niin mikäs tää tämmönen juttu? On 2 lintua. Ei kerkeisi laskia, jos nuo pitäisi laskia. Nyt joku vissiin niitä vähän säikäytti. On niitä niin paljon. Otetaan vielä lähemmäs. Ne on kai varpus. No niin, mä laitan nämä männät nyt tähän ja tuota, tämähän on nyt sitten tässä uusi mäntä ja tämä mua vähän ihmetyttää, kun tässä männän mukana tuli nämä renkaat, niin kun mä puristan nämä tässä urallakin yhteen, niin nuo männänrenkaan päät vastaa toisiinsa. Mutta sitten kun mä paan tuonne sylinteriin, niin kyllä siihen jää se vajaa millin rako. Päivän välillä, kun nuo renkaathan laajenee tuossa lämmetessä, että pakko uskoa, kaipa ne nyt on niin kuin pitää. Tämähän se nyt vaikea on tämä sylintereiden paikalleen laitto, että kun tässä nämä männänrenkaat ja sylinteri kuitenkin, no ei tämä nyt onneksi ihan hirmu painava ole. Pannaan tuonne nuo tiivisteet ensin. Tiivisteet tuonne alle ja joskin kiva kun nämä jäis pois ja kasais. Tietenkin mulla jotain on jäänyt ja mä en huomaa. Kasais moottorin loppuun asti ja
Sitten huomaa, että jäi yhdet tiivisteet yli. Miten ne tolla lailla? Tolla lailla tulee tuosta limittää. Aika outo. No tämä nyt sitten, että ei tässä mitään ole. Pikkusen menee niin kuin päällekkäin tuossa tiivistyt. Mun on pakko siitä vähän ottaa. En mä noin viitti niitä laittaa. Tosta menevät päällekkäin. Mä pikkusen leikkaan kyllä siitä, ettei menisi päällekkäin. Tossa. Miten se toi? Joo, ei ne tarvitse päällekkäin kyllä mennä. No, ei ole vielä, sanon minä. No niin, katos vaan. Onko tässä jotain vikaa, kun se meni noin helposti? Imu. Joo. Variaattori tulee tälle. Katos vaan, siellä se on. Sitten on tää toi. Toinen on sitten. Tää olisi niinku noin. Pikkusen. No, nyt olisi männäntappi ihan suorassa. Tai tuo kiertotankki suorassa. Tuo sylinterikin kuitenkin painaa tuossa. Ei se nyt hirveästi, mutta sen verran, että painaa. Onks tuo tuota? No niin, nyt on sitten molemmat tuota. Sen verran innossa mä kutsasin ne männärenkaurat vielä ja tuota niin. Pisti sen paikalle, eipä tullut kameraa laitettua, mutta samalla lailla se meni sitten helposti, ihan yhtä helposti kuin tuo toinenkin. Nyt mä paan tuota niin, tänne tiivistettä laittaa sylinteriin. Sylinteri, mikä takia näitä on täällä tuplana? Mikäs juttu tää nyt on? Ei tässä kuitenkaan ollut tuplana tiivisteitä. Täällä oli yhdet tiivisteet täällä. Onko nämä eri vahvuisia vai mikä näissä? Mitä juttu se tämä nyt sitten? Joo, kyllä ne samanlaiset. Samanlaiset, mutta tuota, niin onko tässä nyt sitten tullut pakkaajalle sitten vipa, että se on pannut tuplana tämmöiset nämä sylinteri. Joo, tämä on kyllä erilaisissa pussissakin. Tämä on tämmöisessä minikripissä. Mikähän juttu tämä nyt oli? Kyllähän tuo kiininäinen oli toi tiivistesarja, kun se mulle tuli. No, joka tapauksessa jätetään noin tuohon odottelemaan. Nyt ne kanne paikalleen. Mä puotan kannet ja sitten aletaan kasaa. Minä pistän variaattoriin ja sitten tähän paan sen puhallinhöskän ja tuota magneetto paikalle ja niin päin pois.
Kannet näyttää hyviltä. No. Voiko näitä väärinpäin laittaa? Katsotaan vielä se. Pystyykö nämä laittamaan väärinpäin? Ei pysty. Joo, ei. Menee täältä. Täältä menee noin. Kyllä se. Hyvä laittaa kannet oikein päähän. Siinähän se oli. Nyt mä panen mutterit ja semmoinen alustava kiristys niin. Ei ole paljon. Mä pistän ensin 15. Ja sen jälkeen minä kiristän sen sinne. Tämä on perinteisesti kyllä kiristetty ihan näppituntumalla, mutta vietään nyt oikein. Kun kerran momenttia vai on, niin momentti. No, tämähän on ihan irti. No niin. Mä vähän tällä naputan tällä Lidlin ruuvivääntimellä näitä kiinni. Tonne mä pistin tonne magneeto. Tuonne sen staattorin niin sinne. Ja niin sit panin näihinkin panin ruuvilukitteen. Olisikohan nää tässä? Täytyy vähän käsin vielä katsoa. Miltä ne niinku vaikuttaa. Ja ne varmaan kiinni on ne. Ei ne oo irti. Aika tarkat on sovitukset. Joo, ei ne liiku mihinkään. Kyllä. Kyllä se siinä pysyy. Sammutan kameran, kun tosiaan akkua. Akkuhan se loppui sitten äsken. Eihän sille mitään mahtanut. Minä olen tässä kerennyt tätä nyt. Sitten kasaamaan aika pitkälle. Käynnistin laiteos nyt sitten. Seuraava. Tänään minä kunnostin tämän käynnistinlaitteen. Mikähän se tämä tässä on? Nyt ei kyllä en tuosta tiedä mikä tuo on. Noin mä sen laitan, kun tämähän menee sitten pitkälle tää naru. Se menee sinne kojelautaan asti. Loppuperistä. Mä joudun tän vielä irrottaa tästä. Mutta kaikille ruuville on löytynyt paikka ja niille, mille ei vielä ole löytynyt, niin kyllä tulee pois vielä kiinnitettävää. Muun muassa tuo peti, missä täällä moottori on. Mun täytyy katsoa omia viimejä nyt, että miten päin toi oli, kun toi pystyy olla molemmat päin. Enpä ole väärinpäin, tuo painaa sen verran, että tämä moottori, kun tätä lähtee sitten kantamaan tuohon terrille, niin se painaa sen verran, että niin olisi ihan kiva, että se olisi kerralla oikein päin. Tämä on mulle nyt
Ja mikä tämä on tämä tässä? Kuuluuko sulla noin vai onko se ollut? Mutta tämä taisi vääntyä mulle. Kuuluuko sulla tuolla noin? En tiedä. Se varmaan selviää vielä se. Yksi ruuvi vielä, se tulee tuonne alas. No tämä. Tuonne. Mitähän mulla tässä meni? Kello on nyt 20 yli, alkaa olla yksi lauantaipäivää mennään. Ja olisikohan tässä mennyt tämän koneen kasauksessa, niin mitähän mä sanon? Ei siinä ihan hirveitä aikoja kuitenkaan mennyt. Sanotaan nyt 6 tuntia, että tässä on mennyt, mutta osa en mä tässä koko aikaa ole ollut, että oonhan mä nyt käynyt sisällä väliin. Varmaan tehokasta työaikaa, jos semmoisesta haluaa puhua, niin joku 4 tuntia. Eihän tämä nyt vielä ole ihan kasassa ja toimivuudesta ei vielä ei kyllä uskalla sanoa, että toivon tietysti, että tämä toimii. Ei jos jollakin on tuosta sähkökaavio mulle kertoo, mistä vaikka linkkiä laittaa, niin ja vielä kaiken paras, jos sattuu sulle Terrin sähkökaavio, miten sinne menee, mutta Täällä on nämä oli helppo tietysti laittaa, kun oli pistokkeet, mutta sitten on pari. Epäilen, että nämä on näitä valojohtoja. Ja tämä voisi olla vaikka sammuttime, en tiedä. Tästähän tulee ihan niin kuin ainakin päälle päin moottorin näköinen, joka minä tuonne sain. En mä vielä saanut naarmuja. Ja tästäkö vetää, niin se, joo. Kyllä siellä ainakin puristuksia tuntuisi noin yhtäkkiä olevan koko peli. Mäpä pistän kiinni vähäksi aikaa. Mulla on vieläkin vähän, kun mä tuossa välillä latasin, niin ei ole tuota akkua hirveästi. Tämmönen tuli tuossa mäntälaatikossa. En tiedä, onko järkeä vai ei, mutta jotain sen liimata tohon noin. Siinä voisi olla hyvä paikka. Tarve. Tietenkin jos olisi rotax, niin olisi vielä parempi. Saahan tämän pois, jos tämä alkaa tässä ärsyttää. Paniskohan vielä jotenkuteen suoraan. Noin. Ei se ihan suoraan tietenkään tai. Noin. Hyvä. Nyt mä lähden kahville ja sammutan lampuja ja lähden kahville. Ja taidan tehdä tästä nyt semmoisen filmin. Ja seuraava filmi on tietenkin, tonhan minä katson sieltä omasta filmistä ton petin, että miten päin se oli, jos se sieltä näkyisi. Ja seuraava filmi, kun mä pistän tämän paikalleen, tämän moottori. Kaasari mulla on tuolla ja toi äänenvaimennin homma, niin se on vähän sitten semmonen homma, mutta no eiköhän me sekin järjestetä. Siinä se nyt kuitenkin on kasassa. Toimivuudesta ei tässä vaiheessa voi vielä sanoa. Palataan. Katsotaan nyt vielä lähempää tämän verran. Tuohon tuli tuo tarra. Noin. Ja pellit on maalattu ja käynnistinlaitteen minä kunnostin. Ei se nyt hirveästi ollut kunnostamista, mutta maalasin sisältä ja päältä. Ja narun tietenkin laitoin uuden, mutta
Mä tilasin tämän tuolta samalla kun tilasin tiivistesarjan, niin musta se on vähän niin kuin se on kaksi, olikohan se 2,5 metriä. Se on aika lyhyt, kun niitä myydään 3 metrin naruja. Kun tässä terrissähän se tulee tuota niin, se tulee täältä sitten, tähän tulee se kahava ja kone on tuolla, niin siinä menee jo tälle matkalle 0,5 metriä. 0,5 metriä narua, että jääkö se lyhyeksi, sen näkee sitten. Äkkiähän siihen panee pitemmän narun sitten. Mutta ne on melkein mitä täällä myyään noissa rautakaupoissa ja motoneteissa ja muissa, niin on minusta kaikki sitä 2,5 metrin tuota, niin narua, lyhyttä narua. Joo, no niin, palaillaan. Kiva, jos kattelitte ja peukuttakaa, jos sitten peukutatte ja molempiin suuntiin saa ja kommentoja, niin kommentoja tästä mun remontistakin, että jännitysmomenttihan tässä on vielä edessä se, että lähteekö tämä yleensä käymään ja kuinka pitkälle tällä ajetaan, että onko se tuossa 200 metrin päässä, kun kilahtaa vai sitten vähän kauempana. Toivottavasti ei kilaa. Nauretaan yhdessä, jos no, te saatte nauraa, mua ei varmaan sit naurata, jos se tuota niin hajoaa. Minä pistän ääni variaattorikinhan, mutta mä tain laittaa sen vasta tuolla tuolla. Painaa nimittäin oikeasti tuo kuitenkin sen verran, että helpompi se on, kun siinä ei ole variaattori. No niin, morjes!